Kysy, että onko tää käynyt Juvalla. Niin oli käynyt Juvalla. On, mut sit on ihan vitun pitkä aika. Kysy, että onko missä Savonlinna. Sit on Jaakko, vittu. Ei oo lähelläkään Jaakko, ei oo samoja kirjaimia kuin... No Jorki. Jorki. Ei kun niin Jorki se oli, vittu, sori. Ei Jorkissa on Iso jahu. No niin, nyt mä arvan. Sun nimi on Ei Jahu. Jahu, vittu, oli Petri, vittu. Ei se. Petri Nyykär. Petri Hämäläis. Petri Nykor. Onks Petri Hämäläinen kävely joessa? Hän käveli sitä. Tiesitkö, että Petri Hämäläinen kerran käveli Kuopio? Mitä vittua? Se käveli Mikkelistä sulkavalla. Mitä vittua? Se käveli Mikkelistä sulkavalla pillipäässä, että se muuttui tänne hetkeksi ja sitten lähti kävellen pois. Ihan totta. Joo. Mitä vittua? Niin se ehkä kuvasi puhelimella saatana autotielle autoja. Mitä helvettiä? Sitten kerran osoitteli jotain. Se luuli, että sillä oli haulikko kädessä, niin kun me kun huuettiin sinne, niin se otti niinku haulikon käteen. Sitten rupes osoittelemaan. Silleen ei oikein haulikko, mutta silleen se kuvitti, että sillä on haulikko kädessä ja rupes osoittamaan. Vittu mikä jätkä. Eikä ei kaikki ymmärtänyt nyt tosen liityksen. Sitten se kerran crash-autas Jonille, eli Jonisille. Sitten se selitti mulle, että minä oon hyvä poika, koska minä huutelen hänelle. Se kerran huuteli mulle jotain, että mikä sun äitis, tuunko kahvelle. One ramp. Kysy sitten vielä kerran, että onko sun nimi Jaakko? Kysy sä jo. Oot. Oliko sun nimi siis Jaakko? Eno. Stairs. Isä sun. Kysy, onko sun isän nimi Jaakko? Abi. Onks sun isän nimi? Ei saa. Ei sä. Siis mä en tunne näitä ihmisiä. Onko sun isän nimi Jaakko? Ei ole. Onhan. Kuka vittu on Jaakko? Se on sun isä. Sitä ei koira Joo vittu äiti sisäs vittu pimpis. No onko sun äiti sisko Jaakko? I said warships. Äitini Se on sisko. B-pläntti vitun pelle. Kun ei voi niinku aiemmin. Onko sun iskän nimi Simo? Ei oo. Miksi? Mun iskän nimi on Niin kuin Simo. mun sedän nimi on Simo. Onks tää Jere joku sun iskän veli? Oot sä mun isän veli? Eikö siis, onko sun iskän mun veli? On se mun isän veli. Sun isä on mun isä. Unoha. Niin. Miten mä sanoin sille? Oot sä mun iskän veli? Oot sä mun iskän veli? Kysytään seuraavaksi, onko sillä isä? Siis onko sillä isä? Ei kun Tuomas kysy siltä, että onko sillä isä, jos sä sanoit joo, niin ei kysy siltä, oliko sun nimi Jaakko? Klippi päällä mun oma ääni. Oota, no mä voin kysyä. Onko sulla lisää? Oliko sen nimi Jaakko? Ei oo melkein. Jaska! Nyt mä sen arvasin. Se Facebook-käyttäjän nimi on Jaska JSA. Se oli Jarkko. Ei vittu, se oli Jarkko. Ei Jarkko. Eikö noi Tommi tiippannut, nyt mä tiesin. Onko sun iskellä semmonen yritys kun sähkötee pylkkeen? Ei oo. Miksei? En mä tiedä. Se on muuten beesti. Kyllä sitä ollaan ylpeitä pylkkäsää poikki. Sorry Orange, yellow is not our friend but he was in here or match so we heittää like joking around so Tuutko my sä bad. tänne meille vittu? Mä kävelen. Use Discord. Yksi vaan. He is not my friend I say! You know like Russians speak each other.
Kitsen! Sulla oli litit. Hyvä. Jaakko hoitaa. Helppoa. Jaakko hoitaa. Jarkon klutsi. Jaakon klutsi, älä vittu vaiheesta sun nimeä. Oota, mä arvaan tuon sun äitin nimen, sen nimi on Mia Khalifa. Eikö se oli Minna Lintunen? Oikein Minna Lintunen. Eikö ollut Mirpis? Joo. Mistä sä tiedät? Onks sun sisko Laura Linton? Se on joo, mistä tiedät. Oot sä Timppa? Timppa, onks nimi Timppa? Ei Timmo mun kaveri isä. Timi. Eikö mikä se oli se? Timi. Timo. Joo, Timi. Mirva Malin. Oot sä Miro Malin? Please be quiet. Be quiet. Oota, asuuks sun mummon luona adoptoitu lapsi nimeltään veli Johannes? Top mid one. Voiko nyt vittu pelata jaksakin teille? Vastaa mun kysymykseen. Mä jaksan. Asuuko sun mummon luona adoptoitu lapsi, joka nimi on Mä haluan veli Johannes? Joonas Ja veli Kääri. Johanneksen veli on Joni Kyrki. Joonas Kääriöinen. Meikä oot rovannut koko peliä, mä oon sitten top frag. Ottakaa musta mallia. Mä liikkuu siellä 13 apua. Oho, sulla on sama värmäkin kuin mulla. Kovi samoin. Täällä. And one is mid. I can go check A. Mikä joku katso Terospawn. Go check T spawn. Mä en tsekkaa terospawn. I'm hiding. Joo, he is ramp. Joku Joni vielä kuolee. Missä se on? Siellä. Ylhäällä, oikealla. Isä ei saa tiellä. Mihin toimii? What? Seuraan sille sanoa, että se elää. Mikä? Mistä? Ei lähtenyt. Vittu se plänttäs vielä. Ei sillä ole aika. Jere 575 hoitaa. Hei mä en nyt... Joni, kysy vielä kerran keltaiselta, onko se nimi Jaakko? Oliko sun nimi Jaakko? Antes mi pen. Suusta. Oliko Jaakko keltaisen nimi? Saveen. Sitten se, vai oliko se iso jahu? Oliko se iso Jaho? Vai iso Eetu? Kuka se? Oliko se Mertsi nyt? Oliko se Mertsi Lyymä? Vai oliko se Rillu Ronaldo? Steps. Rillu Ronaldo. Mä Robertson on Blummer. Ammutais me. Smoke short. Vuoro. Under. Under. Missä? Rampis pommi. Top mid. One mid. Tuomas väistä mä vedän noskuun. Se on siinä. Osuin sitä. Last side. Itse one time. With EG. Go to city. No kit. Siinä padilla on kitin. Mun mielestä. Siinä padilla on kitit. Mun mielestä. Siinä oli kahdet. Take kit. Do you love kits? Hits on the left. No. Iso. Can you defuse or something? Don't bust the flash, you're gonna get blind. My god. Why didn't you take the kits? Kala. Kala! Oot säkin Suomessa? Ei ku vittu, Orange is your name Jaakko.
Because we talked yellow is Jaakko, but I think you are Jaakko. Orange. Orange! Kala. Pelle huoran penikka, saatana. Pelle, olla. Pelle huora, penikka huora, ipan. Räm. Mä oon ase. Run. One more ramp. Vittu mä oon vettä. Too short. Tuusort vittu Pelle huora hiljaa. Vittu mä vedän PR-tyt mikrofoni. Meni smokeen. Kuunnelkaa mikrofoni PR. Kuuluuko mikrofoni PR? Joo. Kuuluuko kertainen mikrofoni PR? Pierse. PR-asia. Ei kuulu. God. Ja mitä se silleen? 12-2. Tuleekohan tästäkin voitto? Kuoli nyt esille Mikalan Flash it. Näin. Steps. Two cat ramp, maybe more. On vähän eteen kuolla meidän koko tiimi. Mä koen päästä ekaa jätkän, niin sit mä kuolen. Short one. Oi vittu, me ollaan liristä. Iso jahu. One is short. Last maybe short, I think. Ei tarvitse kitteä. Yritän löytää pommia. Tuppeis Yeah, nykyään. Suomesta tai jätkää. Nice. Joo. Last guy. Well played. Ja Mikael raastat vittu 4 tappoa Vikalorilla on tää vaan hyvä fiilis. Missäköhän? Premier. Mä oon kohta Masi. tasolla 20. Voiko droppa? Orange, can you drop M4? Tää vitun vantappi kutsuu, mutta joukkueen ottanut noin. Oi mä vittu. Jere tossa. Tässä vittu 5 peliä vielä. Thank you. Thank you. Mä käyn kyllä kokemassa Red Bullin, niin jaksaa pelata. Koko yö. Pauli, sä et oo vissiin koko yötä pelaamassa. Mä pelaan No aamusta. vittu Tetris vaan. Oi vittu, mä olen anaali. Tuomaksen kafee sitten koko päivän. Short. Mä kyllä pelaan animea varmaan. Voisin kyllä käydä tupakillekin. Pelaan vittu pitkää aikaa koneella. Paljon onko sua sellainen? Lämpus kestääkö siinä voi olla toinen? Tai ketä ikinä on? Go B one stay A, please. Molemmat midissä. Both on mid. Go short blue. Nyt meillä oli hyvät pelejä, kun teleessä maksaa 50 ja kontti lonkero. Alla. Joo. Putosta seinälle. Et mitä vittua. No hupsista. Hittasi toisen. Mä en hitan. Tää olla noin lähellä toi crosshair toi seinää pitää. Ei. Aha. Eikö hittasin mä 3 yksi? Yeah. No shit, mä oon kyllä. Ei sitä rahat Mä kitti. veikkaan, että se tulee B:lle. Buy kit if you have money. Keltainen ostanut omin kitit. Perma. Ei mitään. Top mid. On paljon midis. Yksi on Apsis, yksi on Menikäs midi? Palace clear. Nobody in ramp. Short. Catwalk. Connector. Tai both. I'll check under. Nobody under. No.
Top mid. Don't pick up. Ihan the boxes. One more top mid. Tässä vittu mölly sit. One up. Jes vittu, ei dustea vihdoin. Paali tuohon V-settiä menkö? Ilmat siitä. Ei, no ei se pysty cheataa tähän. No jos se cheataa, niin se saa permat, ei se meihin vaikka. Niin. Mä oon jäämässä kiinni. Mut se on tässä anti-cheat runi. No se on väliin. On sille vähän väliin. Mirage. Tu kieltäkää sy... Mä oon Tuun bottomia perä. äsken. Typerän eekeri. One. Stairs B. Two apps. One piece. Saa sen täseetä Mirage. One bloods. Under maybe. Helvetti. One more. One more palace. Two pallets. One palace. Two more. Bomb A. It was fake. Mä arvasin! Last guys on palace. Maybe they are maybe rotating. Menee taakse. Mihin Pauli taas? Red Bulli pois. Mihin taas? Ja al. Vitun läppäri pikkunen. Pelaan. Semi-mekaaninen. Roteekohan päällä. Ota al. Vaan otat päät pläntteni. Mitä se Joona runkkaa nyt sitä TikTokia? One mid. Eiks Joona sanonut, että se lähtee nukkumaan? No ei vissiin kun laittu vittu Nestori jakoi video TikTok. Sanoin, se on joku vitun läskitanssi, ei saatana. Mikäköhän? Mä hauskoin ne videot. Tapa vaan se pläntti jätkä. Se on joku vitun nee jaaks tällä rinte blocksfruits. Jaaks on rapper boysena. Nice. Kamitu. 2 roundina. Ei saa hävitä yhtään. Ei vittu. Easy peasy. Hei, mä en edes kuse. Run. Tuomas, jos meet Aalle. Heittäkät moke. Joni, smoke palatti joka. Mä vois mun kerran. Mä heitin jo. Mä menen tähän. Miksi me tän 4 A? Steps Copy your mid. One mid at least. Apps. Unders. Banana. 4 A. I'll stay on A. Helppo. Ei. Lukee midis. Nice. Don't peek playtime. Top mid. No paskoja pelaaja. One apps. Ah, Bomb one apps. Bomb apps. Bomb. Top mid one at least. Orange push me. Ah, sorry. Kon. Pommi päällä. Top midis vielä yksi. XFs. Pommi tätä. Common mid. Vielä. One more. Vittu kun mulla on vittu. Mä otin vaan Skalillin kun mulla oli se AK. Joku kamerassakin mälli. Oh hieno. Ei oikeasti. Miksi minulla oikeasti olisi mälliä minun takakamerassa? Sinusta ei vittu tiedä. Sinä olet oikeasti hullu ihminen, jos sinä luulet noin. No anteeksi, minä en ole oikeesti hullu ihminen.
Oletko sinä robotti? Oletko sinä robotti? Kerro heti Faceit Minä en ole robotti, minä puhun anti-cheatille, jos sinä olet robotti. No niin, minä lähden tästä nyt tänään tapeskelemaan ihmisiä. Tai siis CS-pelaajia tarkoitan. Anteeksi, minä kuolin Obey-possulle. Koska tällä huoralla oli nopeampi refleksikyky kuin minun. Pompa flash. Jos ei anna Dessilla, mulla tuli lagiviikki. Hyvä joukko, ystävä. No. No fucking idiot. Jaakko, mulle tulee ikävästi. Mullekin se on. Fucking idiot. Kiitoksia Jaakko peliin. Ei mitään, hyvä. You're fucking idiot.